Moi. Tervetuloa tänne mun työhuoneeseen. Mulla on aika hyvä systematiikka, miten mä oon nämä mun paperit täällä järjestänyt. Tässä on ne hallituksen esitykset ja valiokuntien mietinnöt, jotka mun pitää vielä ennen ensi viikon täysistuntoa ja käydä läpi. Mutta mennään me tekemään tämä BenTV-jakso vähän rauhallisempaan paikkaan. On siinä se hyvä puoli, kun on pitkään täällä eduskunnassa, niin ton äsken nähdyn työhuoneen lisäksi me kokeneet kansanedustajat saadaan vielä tämmöinen lepohuoneosio meidän työhuone-sviittiin. Viime keskiviikkona täällä eduskunnassa keskusteltiin opposition vaihtoehtobudjeteista. Kokoomushan esitti vaihtoehtobudjetin, jossa mentiin menokehyksiin, jossa kuitenkin samanaikaisesti pystyttiin tekemään noin 100 000 uutta työpaikkaa tuovia reformeja, jossa alennettiin ansiotuloverotusta noin 800 miljoonalla ja jossa panostettiin tärkeisiin asioihin, kuten esimerkiksi koulutukseen ja tutkimukseen ja tieteeseen. Valtiovarainministeri Annika Saarikko itse asiassa ei löytänyt paljon meidän vaihtoehtobudjetista moitittava. Niinpä hän suuntasikin tykkinsä perussuomalaisiin ja ihan oikein suuntasi, koska perussuomalaiset, jotka ovat moittineet hallitusta velkaantumisesta, esitti omassa vaihtoehtobudjetissaan, jossa ne sai ihan itse päättää menoista ja tuloista, niin esitti yhtä suurta velkaantumista ensi vuodelle kuin mitä tämä Marinin vasemmistohallitus on esittänyt. Kokoomuksen vaihtoehtobudjetista ministeri Saarikko löysi yhden kohdan, jota hän moitti. Me nimittäin esitämme, että hallinnosta säästetään palaamalla hallinnon menoissa vuoden 2019 tasolle, ja tämä merkitsisi noin 300 miljoonan euron säästö. Tästä ministeri Saarikko sanoi seuraavaa, sitaatti. Kokoomus siis tilaa valtionhallintoon parin tuhannen virkamiehen YT-neuvottelut tähän joulun alle. Tämä oli ministeri Saarikolta todellinen riman alitus. Ensinnäkin. Valtiolta eläköityy vuosittain noin 2000 henkeä. Ja niin kuin yksityiselläkin sektorilla, kun ihmisiä jää eläkkeelle, niin silloin järjestellään, jos mahdollista, töitä uudelleen, eikä kaikkien tilalle palkata uutta väkeä. Toiseksi, eikö valtiolla mukaan ole muita hallinnonmenoja kuin henkilöstöpalkat? Miten olisi esimerkiksi vuokrat? Yksityissektorilla pyritään siihen, että noin 10-12 neliöä olisi jokaista työntekijää kohti toimistoissa tilaa. Valtiolla tällä hetkellä on paljon enemmän, noin 18 neliöä. Entäs sijainti? Esimerkiksi viime aikoina esillä ollut huoltovarmuuskeskus istuu Helsingin aivan ydinkeskustassa Aleksanterin kadulla. Pitääkö huoltovarmuuskeskuksen todellakin sijaita Helsingin ydinkeskustassa? Eikö se voisi sijaita missään muualla? Kolmanneksi. Virkamiehet, jotka tekevät hyvää työtä, ja minä kunnioitan ja arvostan heitä, Suomessa on hyvät virkamiehet, he joutuvat tekemään myös turhaa työtä. Mitäs jos me aloitettaisiin sen karsimisesta? Esimerkiksi. Tällä hetkellä valtiovarainministeriössä valmistellaan maakuntaveroa. Aivan turhaan. Sellaista maakuntaveroa, joka ei nosta kokonaisveroastetta, niin kuin hallitus on luvannut, ei pysty tekemään. Ja Kepu ja demarit on jo nyt ilmoittanut, osin vastoin aiempia ohjelmia, että he vastustavat maakuntaveroa. Ja silti siellä virkamiehet puuhastelevat sen valmistelun parissa. Toinen esimerkki. Sisäministeriössä ministeri Mikkonen vaatii, että jatketaan sellaisen vihreiden hullun idean valmistelua, että noin 3000 laittomasti maassa olevalle niin sanotulle turvapaikanhakijalle annettaisiin kertapäätöksellä oleskelulupa Suomeen. Aivan järjetön hullu idea. Ajatelkaa nyt, he on ihmisiä, jotka ovat hakeneet kansainvälistä suojelua, on todettu ja todettu moneen kertaan maahanmuuttovirastossa, hallinto-oikeudessa, korkeimmassa hallinto-oikeudessa, että heille ei kuulu kansainvälinen suojelu Suomessa, koska heitä ei vainota ja että heidän pitäisi palata kotimaansa. Mutta he eivät suostu lähtemään, ovat laittomasti Suomessa. Niin nyt siellä sisäministeriössä vihreät on keksinyt, että kertaratkaisulla näille kaikille ihmisille pitää antaa oleskelulupa Suomeen. Aivan järjetön idea. Me palkitsisimme nämä ihmiset, jotka eivät suostu noudattamaan suomalaisen oikeuslaitoksen päätöksiä, me palkitsisimme heitä siitä, että he saisivat oleskeluluvan. Toiseksi, mihinkä sen jälkeen tarvittaisiin koko turvapaikkajärjestelmää?
maahanmuuttoviraston puhutteluja, hallinto-oikeutta, korkeinta hallinto-oikeutta käsittelemään näitä asioita. Mihin tätä prosessia tarvitaan, jos maahan saavat jäädä sekä ne ihmiset, joilla on oikeus kansainväliseen suojeluun, että sitten ne ihmiset, joilla ei ole siihen oikeutta. Aivan järjetön, typerä idea, ja tätä ministeriön virkamiehet sisäministeriössä joutuu valmistelemaan. Kiitos vihreiden. Kaiken kaikkiaan voi sanoa, että on se surullinen tilanne, jos keskustalainen valtiovarainministeri Saarikko ajattelee, että hallinnosta ei voida säästää mitenkään muuten kuin irtisanomalla väkeä valtion palveluksesta. Surullinen juttu. Moi.